Satapäinen studioyleisö odottaa. Taistelu pelin kuninkuudesta on edessä. Hallitseva mestari on valmis. Vaasan alueen mestari keskittyy. Pajatson MM-finaali 2007 alkaa nyt. Tervetuloa seuraamaan Pajatson MM-finaalia 2007. Tämä on 3. kerta, kun Raha-automaattiyhdistys järjestää Pajatson MM-kisat ja mukana on jälleen tuhansista kilpailijoista karsiutunut kansainvälinen valiojoukko. Tämän illan kulku on seuraava. Loppukilpailuun on selvinnyt 12 kilpailijaa ja lisäksi mukana on hallitseva maailmanmestari norjalainen Kristen Romnes. Tämän päivän kilpailussa pelataan vielä 4 kierrosta, eli alku- ja puolivälierät, semifinaali sekä lopuksi huippujännittävä finaali, jossa 2 parasta taistelee maailmanmestaruudesta. Maailmanmestari saa maineen ja kunnian lisäksi nimensä ikuistettua mestaruuden symboliin, MM-pokaaliin. Tämän lisäksi mestari palkitaan maailman ympäri matkalla, eli paljon on pelissä, kun kilpailu hetken kuluttua alkaa. Ennen kuin aloitamme illan ottelut, otetaan yhteys viralliseen kisastudioon, jota isännöi Mika Saukkonen. Ole hyvä, Mika. Kiitoksia Niina ja tervetuloa myös omasta puolesta Pajatson maailmanmestaruuskilpailuihin 2007. Ja tietysti mukana on myöskin asiantuntijavieraita, en pelkästään minä täällä, ja otetaan ensimmäisenä sisään Pajatson maailmanmestari vuosimallia 2003 ja MM-pronssimitalisti 2005 Tero Tikkanen. Morjens. Tervetuloa Tero lähetykseen. Miltä tuntuu olla tällä kertaa kommentoiva osapuoli, kun tekisi mieli kenties olla tuolla pelaajan pöksyissä? No sanotaan näin, että hirveä polteus päästä tuonne pelaajapuolelle, että oikein voi sanoa, että sormet syyhyä, mutta tie nousi itsellä valitettavasti pystyä ihan jo alkukarsinnoissa ja sitten tarjoutui tämmöinen mahdollisuus, että pääsee kommentaattorin rooliin, niin mikä siinä, ilman muuta, mukavaa. Ja ennen kuin mennään ammattilaisten kisaan, niin tänne oli kutsuttu 5 julkiskilpailijaa, jotka kilpailivat Pajatso-mestaruudesta, julkismestaruudesta, ja miten nämä 5 kilpailijaa selviytyivät, katsotaan se tähän alkuun. Pajatson MM-kilpailujen sääntöjen mukaan myös kutsukilpailussa pelattiin ensin voittopeli ja tämän jälkeen porttipeli. Radio Novana Taavi Salmivaara oli iskussa heti voittopelissä. Hän johti voittopelin jälkeen tuloksella 4,20 €. Porttipelissä Salmivaara piti paikkansa ja yltyi hurjaan menoon. Hän takoi peräti 7 porttia ja voitti kutsukilpailun tuloksella 11,20. Kutsukilpailun kakkoseksi nousi Lotta Baglund. 3. sijan otti Pave Maijanen. 4. oli Kata Kärkkäinen ja 5. Marianne Harjula. Salmivaaran mielestä voiton salaisuus oli seuraava. Se on se sormiliike, eli kaikki te, ketkä pelaatte perinteisellä etusormella, unohtakaa se, vaan vetäkää alapeukulla. Sillä tulee rahaa. Ja tässä vaiheessa otetaan lisää asiantuntijavieraita. Kutsutaan tuon julkiskisan armoton taistelija ja pronssimitalille siinä jäänyt Pave Maijanen sisään studioon. Pave, omakohtaista kokemusta Pajatson pelaamisesta riittää ja äskeinenkin tuo kisa, kuten kuvanavalta nähtiin. Millaista Pajatson MM-finaalia tänään ennakoit? Kyllä on ankara meininki, siis puolivälierissä näiden 4
kilpailijan marginaali taisi olla 2 euron luokkaa, joten on kauhea taisto odotettavissa. Niin sanotut pienet marginaalit Kyllä, ratkaisee. juuri näin. Tämän illan loppukilpailussa on siis mukana hallitseva maanmestari, puolustava maanmestari Norjan Kristen Romnees, kuten Niina jo tuossa alussa totesi, 2 kansainvälistä haastajaa sekä 10 suomalaista alueen mestaria. Alkukarsinnoissa oli mukana yhteensä lähes 8000 osallistujaa. Ja nyt katsotaan, miten nämä finalistit valikoituivat. MM-karsinnoista parhaat etenivät kamppailemaan oman alueensa ykköstilasta. Aluemestaruuskisat käytiin kevät-talvella ja niistä seuloutui siis 10 mestaria. Pajatson maailmanmestaruus ratkaistaan 2 lajin yhteistuloksella ja lajit ovat voittopeli sekä porttipeli. Voittopelin idea on yksinkertainen. Aika on 90 sekuntia ja lyöntejä käytössä 16. Tulos on sama kuin tienattu rahasumma. Porttipelissä pelaaja saa käyttöönsä 32 lyöntiä ja 120 sekuntia. Tavoitteena on lyödä itse valitussa järjestyksessä 1 kolikko jokaiseen porttiin. Onnistunut lyönti on 1 euron arvoinen ja kun kaikki portit on lyöty, jokaisesta jäljelle jääneestä sekunnista saa 1 euron lisää pistepottiin. Aluemestaruuskisoissa parhaan tuloksen saavutti Kuopion aluemestari Marko Lillinen, joka takoi voittopelissä 1,20 ja porttipelissä peräti 38 euroa, eli yhteistulos 39 euroa 20 senttiä. Mutta nyt on aika lähteä seuraamaan tositoimia. Tämän päivän MM-finaaliin selvisi siis yhteensä 13 maailman tämän hetken parasta pelaajaa. Heidän urakkansa alkoi jo aiemmin päivällä ja nyt katsotaan kooste alku- ja puolivälierien parhaista paloista. Turun aluemestari Ari Vauhtiveikko Suvanto. Ruotsia edustaa Tomi Luoto. Rovaniemen aluemestari Jaakko Kolmonen. Jyväskylän aluemestari Juha Jukkala. Savonlinnan aluemestari Hannu Hamunen. Oulun aluemestari Kauko Takalo. Hallitseva maailmanmestari Kristen Romnees, Norja. Venäjää edustaa Evgeni Boichov. Vantaan aluemestari Jukka-Pekka Kumpulainen. Tampereen aluemestari Timo Havimo. Vaasan aluemestari Martti Alanen. Kouvolan aluemestari Aimo Koski. Kuopion aluemestari Marko Lillinen. Alkuerissä kaikki 13 pelaajaa pelasivat ensin voittopelin ja sen jälkeen käänteisessä paremmuusjärjestyksessä porttipelin. Voittopelissä parhaan tuloksen, tasan 5 euroa, löi hallitseva maailmanmestari eli Norjan Kristen Romnees. Alkuerien tulostaso jäi yllättävän vaisuksi. Romneesin lisäksi ainoastaan Aimo Koski onnistui lyömään yli 3 euron tuloksen. Alkuerien porttipelissä hallitseva mestari jatkoi suvereenisti ja saavutti lopulta alkuerien parhaan tuloksen eli tasan 10 euroa. Toiselta sieltä jatkoon Venäjän nuori Evgeni Boichov ja kolmannelta sieltä parhaana suomalaisena Marko Lillinen Kuopiosta. 8 parasta jatkoi cup-vaiheeseen ja tässä kohtaa tie nousi pystyyn Turun, Oulun, Vaasan, Savonlinnan ja Rovaniemen edustajilta. It was absolutely great. What was the secret first round? Trying to keep my nerves, don't get too nervous. That's my secret, I think. That's your secret today? Today, that's my secret. Puolivälierissä Vantaan aluemestari Jukka-Pekka Kumpulainen järjesti jymmy-yllätyksen pudottamalla jatkosta alkuerien parhaan eli puolustavan mestarin. Kumpulaisen tulos 8,20 ja hallitseva maailmanmestari Kristen Romnees laulukuoroon. Jatkoon menivät myös Venäjän Boichov
Kouvolan aluemestari Aimo Koski sekä Tampereen edustaja Timo Havimo. Tässä kohtaa tie nousi siis pystyyn myös Jukka Jukkalalta, Marko Lilliseltä sekä Ruotsia edustaneelta Tomi Luodolta. Semifinaaleissa siis mukana Jukka-Pekka Kumpulainen, Jevgeni Boitsov, Aimo Koski, Timo Havimo. Tero, millaisia erityishuomioita alku- ja puolivälieristä? No jos ajatellaan voittopeli- ja porttipeliosuutta tässä, niin voittopeli on jäänyt järkeen kaikilla aika pieneksi, eli rahasumma ei ole mikään älytön. Eli porttipeli on se, mikä on ratkonut pelaajat niin jatkoon tästä ja näköjään huippusuorituksia osalta. Porttipeli tulee olemaan ratkaisevassa roolissa. Kyllä, näin voisi sanoa. Pave. Niin tässä on kovin erilaisia kilpailijoita. Haastattelin heitä muuten tuossa taannoin. Täällä on muun muassa Kumpulainen ja varma tieto 12 014 lyöntiä alkukarsinoista lähtien jo alkaa olla tällaista puoliammattilaisuutta. Boitsov, nuoruuden intoa ja uhoa, erittäin vaarallinen. Aimo Koski, joka taas tuo tavallaan iän mukaista kokemusta ja vakautta tähän hommaan. Ja Havimo, jonka aggressiivisuutta ehkä lisää se, että tamperelaisesta supermarketista häipyi harjoituspajatso. Kunhan ei aggressiivisuus yli vaan. Kyllä. Niin. No, se on yksi tärkeä seikka myös. Kyllä, näin on. Otetaan tähän vielä lyhyt kommentti Areenalta sieltä. Niina, ole hyvä. Kiitos Mika. Puolivälierien kovin yhteistulos oli Aimo Kosken 8.60. Kovin yllätys oli kuitenkin hallitsevan maailmanmestarin Kristen Romnesin putoaminen. Pudottaja J.P. Kumpulainen, miltä tuntui ottaa maailmanmestarin päänahka? Se tuntui tosi hyvältä. Mä vähän toivoinkin tuossa, että olisi Kristensen vastaan päässyt kaksintaisteluun ja pääsin ja näin siinä nyt kävi, että hänen päänahka on meikäläisen plakkarissa ja erittäin luottavaisin mielillä hän tosi toimii. Mitä sä voisit vielä parantaa? Tulospeliä, voittopeliä. Kiitos. Katkon jälkeen aloitamme siis todellisen taistelun. Jäljellä on enää 4 parasta. Pysykää mukana. Tervetuloa takaisin Pajatson MM-finaaliin. Kilpailu on edennyt semifinaalivaiheeseen, eli mukana pelissä on enää 4 parasta pelaajaa. Ensimmäisessä parissa vastakkain ovat Jevgeni Boitsov ja Jukka-Pekka Kumpulainen. Katsotaan, mitkä ovat heidän mietteensä ennen ratkaisevaa ottelua. Treenipäiväkirjassa on 12 014 lyöntiä näihin kisoihin. Treeniä takana jokainen lyönti on kirjattu ja siellä on sekä hyviä ja huonoja treenejä, mutta pääasiassa aika semmoista tasaista tappavaa sarjaa, että mä uskon, että se on mun vahvuus tässä näihin kisoihin. Sitten mulla on myös valmentaja, henkilökohtainen valmentaja tätä varten. Ja mun vahvuutenihan on tässä hommassa silleen, että mulla ei ole mitään pelkoa tämän koneen kanssa, että mä tulin niin kuin voittamaan, jos häviö on häviö, niin ei se, mulle se on voittoa kaikki tässä. Kumpulainen on niin kuin nämä kaikki muutkin, nämä ammattipelaajia täällä näin ja se on kiva pelata niiden kanssa. Mä luulen, että ihan hyvin voin pärjätäkin, että on tähän mennessä aika hyvin näpyttänyt näitä vastaan. Kumpulainen ja Boitsov vastakkain. Kumpi on suosikki, Tero, ja miksi? No ensinnäkin siitä syystä mä laittaisin omaksi suosikkiksi Jukka-Pekka Kumpulaisen. Hän pudotti Romnesin, valtava harjoittelumäärä, porttipelispesialisti. Tässä on yksi syy. Toisaalta sitten mennään tänne Jevgeni Boitsov-osastolle. Tasainen kaveri, hyviä voittopeliosuuksia, hyvä porttipelaaja. Miten tahansa voi käydä. Okei. Pave, Boitsov on 24-vuotias nuorin osanottaja, Kumpulainen 4-2, ei mikään ikämies, tai on ikämies, mutta ei kovin vanha vielä. Niin onko kokemuksella joku merkitys tässä? En sano suoraan, että on merkitystä. Tässähän tapahtuu varmaan niin, että Boitsov hyökkää rajusti. Kumpulainen on enemmänkin puolustava pelaaja. Mä katsoin noita puolivälieriä, niin Boitsov oli varmaan jo lyönyt lanttinsa, kun loput pelasi vielä minuutin. Että tässä on rankka hyökkäys odotettavissa. Kumpulainen pelaa oman peliä
vähän niin kuin Nirvana vaiheessa, kun Vallu Kononen on tuolla kävelyssä. Ei reagoi ulkoisiin ärsykkeisiin. Okei, seurataan näitä asioita. Mutta nyt on kaikki ilmeisesti valmista ensimmäiseen semifinaaliin, ja tähän ensimmäiseen koitokseen siinä, eli voittopeliin. Jos kaikki on valmista, niin Niina, ole hyvä. Pelaajat ovat paikoillaan, eli ensimmäinen MM-semifinaali voi alkaa. Kilpailijat, onnea matkaan. Lyöntejä on 16, aikaa 90 sekuntia. Aika alkaa nyt. Ja tästä lähtee käyntiin todellinen taistelu. Nyt taistellaan sitten Pajatson maailmanmestaruudesta 2007, eli Jukka-Pekka Kumpulainen, Jevgeni Boitsov ja voittopeli. Tässä tietysti ensin taistellaan siitä finaalipaikasta, lopullisesta finaalipaikasta, mutta nyt tosiaan 4 kaveria enää jäljellä. Ja tässä siis Jevgeni Boitsov ja Jukka-Pekka Kumpulainen. Ja Kumpulainen aloittaa terävästi. 60 senttiä voittopelissä kasassa Kumpulaisella. Hän on tällä hetkellä johdossa. On siellä tulee, Boitsov tulee myöskin rinnalle, menee pikkasen ohi jo. 80 senttiä tällä hetkellä. Kumpulainen 260. Erittäin varmasti lähtee Kumpulainen. Hän on ollut voittopelissä hiukan takkuillut tuossa alkuerissä ja puolivälierissä, mutta nyt tuntuu voittopeli kulkevaa hiukan paremmin. 3.20, Kumpulainen 3.20, Boitsovilla 1.20 tässä vaiheessa, aikaa on noin 40 sekuntia jäljellä, kokonaisaikaa siis tässä osiossa 90 sekuntia. Kumpulainen pitää piikkipaikkaa 3.20 tällä hetkellä taulussa. Hyvin tulee Boitsov myöskin sieltä. Kumpulainen tulee 5.80. No niin, näin saatiin räväkkä alku kilpailulle. Jukka-Pekka Kumpulainen tässä ensimmäisessä osiossa voittopelissä kärjessä. Yksi osio siis vasta suoritettu, eli 5.80. Jukka-Pekka Kumpulainen, sulla on ollut ongelmia voittopelissä, mutta nyt näytit, että ei ole ongelmia silloin, kun alkaa tosipelit. Ei ole ongelmia ja ei tämä nyt häävitulos ole tääkään, mutta näillä mennään nyt ja kohti voittoa. Kiitoksia lyhyestä virsi kaunis ja me menemme tänne studion puolelle sitten. Eli Kumpulainen, oliko yllätys se, Tero, että näin vahva alku? No jos katsotaan kaverin harjoittelumääriä, niin ei. Toisaalta kaveri on pelannut varsin kehnosti nuo alkujutut. Porteissa on ollut huippu. Nyt meni voittopeli hyvin, niin mä uskon, että tulee joko aivan valtavan hyvä tulos tai sitten ei. Pave, onko tässä vaiheessa homma jo selvä? Siellä on eroa kuitenkin 4 euroa. Ei todellakaan, siis porttipelissä euro ja portti. Portteja on runsaasti. Mua yllätti vähän Boitsovin verkkainen ote. Hän ehkä ajatteli toisenlaista tekniikkaa, mutta kamppailu jatkuu vielä. Porttipelissä ratkeaa siis paljon enemmän kuin tässä voittohommassa. Kiitoksia studion analyysistä ja Niina, ole hyvä. Kiitos Mika. Ensimmäinen finalisti ratkeaa siis nyt. Aika on 120 sekuntia, käytössä 32 lyöntiä ja jokaiseen porttiin pitää osua kerran. Kaikki valmista? Aika alkaa nyt. Ja sitten ratkeaa lopullisesti, kumpi näistä herroista lähtee keväällä 2007 Pajatson MM-kisojen finaaliin. Toinen finaalipaikka selviää ja mainittakoon totta kai tässä vaiheessa, että Kumpulaisella on todella hyvä asema. Hän on 4 euroa edellä, eli Boitsov tarvitsee 4 porttia enemmän. Hänen täytyy saada 4 porttia enemmän, jotta Kumpulainen kärsisi tappioon. Boitsov aloittaa hyvin, hänellä on 2 porttia jo. Boitsovilla 2 porttia jo. Sitten Kumpulainen tulee sieltä, hänellä on myöskin 2 porttia, eli tasoissa mennään. Kumpulainen pitää tässä vaiheessa finaalipaikkaa ja yleisöä lähtee mukavasti mukaan tässä. 3 porttia Boitsovilla. 3 porttia tulee Boitsoville. Kumpulainen vastaa hyvin, menee rinnalle ohi. 4 porttia ja katsotaan mistä portit vielä löytyneet aika tasaisesti. Kumpulainen tekee työtä. Keskeltä ei ole vielä saanut porttia, mutta laidoista on hyvin. Myöskin Boitsovilla on aika hyvä siellä jakauma, 3 porttia Boitsovilla, mutta se ei riitä tässä vaiheessa, kun Kumpulaisella on 4 porttia, joten Kumpulainen on menossa tällä hetkellä finaaliin, Pajatson MM-finaaliin keväällä 2007, 4 porttia Kumpulaisella. Tuleeko sitten vielä vastaisku Boitsovilta? Näyttää sille, että tulee sieltä, Boitsov nousee.
4 porttia ja 4 euroa, mutta valitettavasti tässä vaiheessa ei riitä. Aikaa molemmilla kilpailijoilla vielä noin 40 sekuntia, joten siitä se tuskin jää kiinni. Tuo aika, se ei ylity varmaankaan. Kumpulainen tekee takuvarmaa työtä. Tällä hetkellä 5 porttia, Boitsovilla 4 porttia ja hän on jo omat kolikkonsa lyönyt, joten tämä homma alkaa olla taputeltu. Tästä menee finaaliin Jukka-Pekka Kumpulainen. Hänellä on kuitenkin vielä muutama kolikko jäljellä, aikaa on 20 sekuntia. Nyt on tietysti jo mukava tuossa vähän naputellakin, kun tietää, että finaalipaikka on taskussa. Jukka-Pekka Kumpulainen! Näin sen olla pitää. Jukka-Pekka Kumpulainen finaaliin ja sieltä saadaan sitten Jukka-Pekka. Loppujen lopuksi niin aika suuri ero. Oletko yllättynyt, että tuli näinkin hyvin hoidettua homma? No yllättynyt en ollut missään vaiheessa, paitsi alun näihin huonoihin peleihin, että tämä nyt on ehkä jotain sinne päin, mitä tuutte kohta näkee. Että ei mitään elvistelyä, mutta näin on näppylät. No, näin on näppylät, joo. Katsotaan, vaihtuuko näppylöiden väri vielä tänään, mutta tässä vaiheessa sun tulos on 11.80. Se on huomattavasti parempi tulos, kun sä verrataan edellisen kerran maailmanmestaruuskilpailua, niin oletko tästä tuloksesta yllättynyt? Olen yllättynyt tässä hetkessä. Tässä hetkessä? Joo, treeneissä en. Okei, toivotaan menestystä. Ja sitten lyhyet kommentit studiosta vielä. Porttipeli oli tietysti tärkeässä roolissa, mutta nyt se kyllä voittopelissä jo ratkesi tämä, eikö niin? Kyllä, näin voi sanoa. Ihan ammattimiehen LG hoiti porttipelin kohdalle ihan niin kuin kuuluu mennäkin. Hyvä tulos, 11.80 on ihan mallikelpoinen suoritus. Tässä vaiheessa? Kyllä, näin voi sanoa. Okei, ja onnea vielä Jukka-Pekka Kumpulaiselle. Ja sitten katsotaan, kuka lähtee seuraavasta parista finaaliin. Ja seuraavassa parissahan pelaavat Timo Havimo ja Aimo Koski. Lintuja käydään katselemassa eri puolilla Suomea ja näitä taukopaikkoja. Taukopaikoissa on hyvin usein pajatsoja huoltoasemilla ja niitä siellä pelaillaan. No silloin menee lintuharrastuksen ajasta jonkun verran hukkaan, koska siellä saattaa se tuntikin mennä. Aimo Koski on näköjään vertynyt loppua kohden ja on kova vastus tulossa. Havimo tuntuu minusta vähän semmoiselle pelottavalle. Hän on varmaan paljon harjoitellut ja jutellut tuossa kaiken näköisiä ja latautunut tosi paljon siihen otteluun. Että itse kylläkin olen latautunut. Kovan vastuksen saa minustakin. Joo, harrastan perhojen sidontaa ja ilmeisesti se auttaa tässä pajatson pelussa. Tämä sorminäppäryyteen, siinä tarvii sitä tosi paljon ja kyllä se aika pehmeästi tuntuu lähtevän. Niin, toinen semifinaalipari sitten kohta tulessa. Kumpi on suosikki, Paave, Aimo Koski vai Timo Havimo? No, Aimo on Kouvolasta pitkän linjan mies. Hän on siis kuljetusalan miehiä. Luulen, että siinä on tiettyä sitkeyttä tähän hommaan. Toisaalta Havimo tamperelaista ehkä aggressiivisempaa. Tampereelta aggressiivisuutta. Nimenomaan johtuen juuri tästä kadonneesta pajatsosta, mutta en veikkaa mitään. On erittäin ankaraa. Tero, kokemuksen syvällä rintaäänellä. Joo, mutta se Aimo Kosken mun suosikiksi tässä vaiheessa ihan johtuu tästä voittopeliosuudesta. Tai näistä ainakin tilastojen perusteella on tarkempi voittopeliosuudessa. Portit on suht tasan, niin Koski on mun suosikki. Okei, katsotaan. Niina, onko kaikki valmista semifinaalin voittopeliin? Kilpailijat ovat paikoillaan ja kaikki on valmista. Ensin pelataan voittopeli, aikaa jälleen 90 sekuntia, lyöntejä 16. Tavoitteena kerätä mahdollisimman suuret voitot. Molemmat paikoillaan. Aika alkaa nyt. Ja tästä sitten ratkaisun se, kumpi näistä herroista, Aimo Koski vaiko Timo Havimo, menee MM-finaaliin keväällä 2007. Kyseessä ei enempää eikä vähempää kuin pajatson maailmanmestaruuskilpailut. Ja kumpi aloittaa terävämmin, vielä ei kummallakaan saldoa ole. Ensin pannaan
20 sentin kolikot sinne koneeseen ja sitten alkaa Aimo Kosken tarkkaavainen työskentely. Hyvä on alku Koskella. 2.60 jo taulussa, eikä ole päästy vasta kuin alkusekunneille. Miten sitten vastaa Havimo? Toistaiseksi aika hiljaista Havimon puolella. Tähtäin on tiukasti sinne keskelle, sieltä ne kovimmat potit tulevat ja saldot, mutta Koski johtaa 2.60. Kouvolan aluemestari Koski on menossa tällä hetkellä, kun tässä mennään tietysti voittopeliä, eli tätä semifinaalin avausosaa, niin tällä hetkellä Koski on menossa finaaliin. Mutta katsotaan 4.60, 5.20, Koski tekee kovaa työtä. Kouvolan aluemestari tosin Kuusankoskelta kotoisin, Koski tekee hyvää työtä. 5.80, mikä on Havimon vastaus? Hiljaista on edelleen. 20 senttiä. Nyt vaatii aika kovaa puristusta tähän loppuun. 25 sekuntia suurin piirtein molemmilla aikaa jäljellä. Aimo Koski 6.40, joka on todella kova tulos. Timo Havimo 60 senttiä. Aimo Koski selvässä johdossa voittopelin jälkeen, mutta porttipeli on vielä jäljellä. Otetaan sieltä haastatteluun Timo Havimo ja kysellään häneltä, että vieläkö tuo ero on kurottavissa. Sitä on kyllä aika raakasti tuota eroa. Timo, mitä sanot, onko ero kurottavissa vielä porttipelin osalla? No kyllä se aika huonolta näyttää tuo 6 kiinni saaminen, mutta täysissä täytyy yrittää lyödä kaikki portit. Täysillä mennään päätyyn asti. Tsemppiä siihen porttipeliin. Kiitoksia Timo. Täältä studiosta vielä. Joko on etumatka liian suuri, Pave? Onko mitään mahkuja? Vaikea tilanne varmasti. Kaikkihan on mahdollista, mutta kyllä täytyy onnistua täydellisesti ja Aimon täytyy kyllä suorastaan romahtaa, jos tuosta vielä putoaa. Mites Tero sanot, onko mahkuja? No perussuorituksella niin ei. Näin se vaan on, mutta ensin katsotaan, sitten kommentoidaan. Kiitoksia hyvät herrat tästä, hyvää peliä. Tuohon porttipeliin, Niina, ole hyvä. Ensimmäisen semifinaalin voitti Jukka-Pekka Kumpulainen ja toinen MM-finalisti ratkeaa nyt. Porttipelissä on aikaa 120 sekuntia ja lyöntejä 32. Tavoitteena osua jokaiseen porttiin kerran. Oletteko valmiina? Aika alkaa nyt. Ja nyt ratkaistaan toinen finalisti kevään 2007 Pajatson MM-kisojen finaaliin. Aimo Koskella on melkoinen etumatka kyllä. Tämähän tietää sitä, että 6 porttia enemmän pitäisi Timo Havimon saada ja se on kyllä niin kuin täältäkin todettiin studiosta. Se on aika kova suoritus, mutta hyvin aloittaa Havimo. Ei tätä peliä ole vielä pelattu. Kaksi porttia jo kasassa, 2 euroa lisää. Mutta eipäs tuuletella liian aikaisin. Aimo Koski virnistelee vieressä 3 porttia tällä hetkellä. Ei mitään hätää tällä hetkellä Aimo Koskella. 3 euroa, 3 porttia. Havimo kuitenkin vielä hakee tietysti sieltä portteja. Kova on yritys tähtäys. 3 porttia Havimolle. Ja täytyy muistaa se, että myöskin M-pronssimitali ratkeaa näiden 4 miehen yhteistuloksella. Ja Voitsov on kiinni M-pronssissa. 5.80 on kokonaistulos, kun Koski tekee karua jälkeä. 5 porttia jo tällä hetkellä. Ja jakaumakin on ihan hyvä, kuten punaiset valot siellä yläreunassa Pajatson ylhäällä näyttävät. Tällä hetkellä 5 porttia, Havimolla 3 porttia. Ja nyt vaaditaan kovaa keskittymistä tuohon loppuun. Ajasta se tuskin jää kiinni. Sitä on 45 sekuntia molemmilla vielä jäljellä. Mutta Koski todellakin johdossa menossa Jukka-Pekka Kumpulaisen pariksi MM-finaaliin, ellei nyt sitten Paven mainitsemaa ihan romahdusta tässä tapahdu, mutta sehän ei enää itse asiassa tässä ole kyllä mahdollistakaan, eli kyllä Aimo Koski tämän homman hoitaa. 5 porttia kuitenkin Havimolla, erittäin hyvä suoritus, hän on koonnut hyvin itsensä, kyllä lintupongari hyvin on koonnut itsensä. 6 porttia, Aimo Koski 6 porttia, Havimo 5 porttia, nyt alkavat kolikot olla jo aika vähissä. Kyllä tämä tässä vaiheessa on selvää, että Aimo Koski sitten taistelee maailman mestaruudesta, kun Havimo levittelee siellä vähän käsiään. Tämä homma lähti niin sanotusti käsistä. Elikkä Aimo Koski tekee fantastista jälkeä. 7 porttia, Aimo Koski finaaliin! Aimo Koski finaaliin ja yhteistulos 13.40. Se on toistaiseksi näistä semifinaalisteista paras. Aimo Koski, tunnelmat tällä hetkellä? Erittäin hyvä. Niin, eipä sitä muuta voi varmaan sanoa. Ja eikö parannettavaa vielä finaaliin? Nyt alkaa pelit.
Selvä. Kiitoksia ja onnea finaaliin. Studiosta vielä tietysti viiltävästi yhteen. Onko tämä finaalipari, joka on nyt siis Jukka-Pekka Kumpulainen, Aimo Koski, oliko se Tero sinulle yllätys? No itse asiassa tämä oli oikeastaan näistä 4 se pari, jonka olisin itse niin nakannut tilastojen puitteissa ja tähän mennessä pelattujen pelien perusteella niin suoraan finaaliin. Eli ei sinulle yllätys, Paave, oliko yllätys? Ei missään tapauksessa. Tämähän oli selvästi, tai nämä kilpailijat on kokeneimmat tästä 4 sakista. Tämä oli ihan odotettu. Selvä. Tullaan näkemään huikaiseva finaali ja se tulee katkon jälkeen. Nyt pikku katko. Tervetuloa takaisin Pajatson MM 2007 lähetykseen. Kilpailu on edennyt viimeiseen vaiheeseen, eli jäljellä on enää 2 parasta pelaajaa. Toinen heistä on noin 10 minuutin kuluttua uusi Pajatson maailmanmestari. Kisastudiossa jatkavat edelleen Mika, Tero ja Pave. Miltäs herroista tuntuu? Uskallatteko lähteä veikkailemaan voittajaa jo tässä vaiheessa? No, veikkaaminen on tietysti vaikeaa, mutta ei meille. Uskalletaan totta kai. Pave, suosikki finaalissa, Jukka-Pekka Kumpulainen vaiko Aimo Koski? En veikkaa suosikkia, mä oon tarkkaillut näitä herroja tässä viimeiset minuutit. Kumpulaisen katse on viivähtänyt muutaman kerran tuossa herra Snellmanin kauniisti kultaamassa pystissä. Aimo vaikuttaa mielestäni hieman levollisemmalta. Siinä mielessä kuppi menisi nyt ehkä Aimolle, mutta en veikkaa kuitenkaan. Tasaisesti. Kyllä, erittäin kova vääntö. Tero, kokemusta finaalista sinulla 2, tai siis maailmanmestarina ja finaalin paineista. Usein käy niin, että finaalissa tulos on heikompi kuin mitä se on ollut esimerkiksi alkuerissä, välierissä, puolivälierissä. Mitä luulet, mikä on paineiden merkitys? No mä uskon, että hyvin pienet erot tulee olemaan nyt tässä finaalipelissä voittopeliosuudelta. Ja siitä luonnollisesti porttipeleihin ihan just tämän paineen siedon ja sen niin tavallaan hyväksikäytön syystä. Sä luulet kuitenkin, että tulostaso pysyy korkeana? En mä usko, että mä veikkaan, että jossain tässä 10 huijakolla pyöritään. Eli 2 vuotta sitten 9.80 norjalaisten maailmanmestarin tulos silloin ja sinun tulos silloin 14.80. Siinä on vähän katsojille vertailupohjaa. Finaalissahan peli menee niin, että molemmat pelaajat pelaavat jälleen voittopelin ja porttipelin. Aiemmilla tuloksilla ei ole merkitystä, paitsi sen verran, että semifinaalissa paremman yhteistuloksen saanut saa päättää, kumpi aloittaa voittopelin. Ja meillä on tämä päätös tiedossa. Aimo Koski päätti, että hän aloittaa finaalin. Kova veto. Mikä merkitys sillä, että aloittaa finaalin, Tero? Mun mielestä on oikea veto. Mä olisin tehnyt ihan itse täysin samalla lailla. Voittopelissä jauhot suuhun kaverille, niin tilanne muuttuu aika radikaalisti. Paave, oletko samaa mieltä? Siinä on mahdollisuus vetää kurat housuihin. Joo, nimenomaan sehän liittyy juuri tähän paineensietoon. Aimo aloittaa ja Jukka-Pekka joutuu seuraamaan tilannetta ja lähtee pelaamaan tavallaan tulosta vastaan, kun kuitenkin Kumpulaisen tyylihän on ollut selvästi koko ajan pelata ainoastaan omaa peliä vilkuilematta mihinkään muualle. Selvä. Niina, onko kaikki valmista kevään 2007 Pajatson MM-finaaliin? Kaikki on valmista. Aimo Koski aloittaa. Voittopeli, 16 lyöntiä, 90 sekuntia aikaa. Aika alkaa nyt. Ja tästä se lähtee käyntiin. Finaali keväällä 2007 Pajatson MM-kisoissa. Aimo Koski teki kovan ratkaisun, päätti aloittaa voittopelissä, kun hänellä se mahdollisuus oli semifinaalissa parhaan tuloksen omaava kilpailija ja pääsi sitten valitsemaan tuon, aloittaako vai ei, ja päätti aloittaa Koski. Aimo Koski, Kouvolan alueen mestari, kevät 2007 Pajatson MM-finaali, ja siitä lähtee homma käyntiin. Tuleeko tulosta heti? Vielä on hiljaista. Katsomo lähtee hyvin mukaan. Ei löydy vielä saldoa, kun ensimmäinen satsi on jo lyöty. Aikaa toki on, ei mitään kiirettä, ja sen tietää myöskin Aimo Koski. Siinä sivussa seuraa kilpailua toinen finalisti Jukka-Pekka Kumpulainen, kun Koski lyö uuden satsin koneeseen. Ja tästä lähtee uudestaan sitten hänen sarjansa. Vielä ei ole mitään saldoa, mutta kyllä sieltä kohta tulee. Aimo Koski, ja muistettavaa on se, että finaalissa on 2 suomalaista. Norjan Kristen Romnees on joutunut taipumaan. Hän tippui alkukarsinnoissa, kun Aimo Koski lyö taululle 60 senttiä.
pikkuhiljaa lähtee, mutta olisiko sittenkin paineella jonkunlaista osuutta? Vain 60 senttiä tässä vaiheessa, kun tiedetään se, että Koski on ollut aika hyvässä vireessä. 60 senttiä! Tämä oli pikkainen pettymys kyllä täällä tässä vaiheessa. Aimo Koski joka tapauksessa 60 senttiä. Mitä sanoo asiantuntijat? 60 senttiä. Nyt voidaan kai puhua, että se oli, puhuttiin siitä, että tulostaso ei ehkä vähän ei tippuisi, mutta nyt kyllä näyttäisi sille. Tero. No joo, 60 senttiähän ei ole paljon tässä tilanteessa. Antoi kyllä liiterin avaimet heti JP:lle tuossa saman tien, että aloitusedusta ei ollut mitään hyötyä, kun ei yksinkertaisesti saanut tarpeeksi ulos. Ei ollut paras mahdollinen onnistuminen. Pave. Lätkässäkin sanotaan aina, että kiekko ei pyörinyt meille. Nyt ei pyörinyt kyllä Aimolle tämä homma. Nyt on kyllä JP:llä hyvä rako iskeä. Hyvä rako iskeä. Mennään eteenpäin. Niina, ole hyvä. Kiitos Mika. Kaikki on valmista. Jukka-Pekan vuoro. Kyseessä on siis voittopeli, 16 lyöntiä, 90 sekuntia aikaa. Aika alkaa nyt. Jukka-Pekka Kumpulainen vuorossa ja nyt on Aimo Koskeen vuoro seurata sivusta ja heti saadaan fiilistä Pajatson MM-kisat kevät 2007 ja MM-finaali menossa. Jukka-Pekka Kumpulainen on ollut erittäin itsevarma koko ajan ja hyvässä vireessä ja tehnyt hyvää jälkeä. Aimo Koski lievästi tai jonkun mielestä jopa reippaastikin epäonnistui tuossa voittopelissä 60 senttiä hänen tuloksensa. Sitten Jukka-Pekka Kumpulainen vielä ei ole saldoa näkyvissä, on aika rauhallista. Nyt tulee 2 euroa, Kumpulainen aloittaa terävästi. Onko biljardin pelusta sitten hyötyä? Se taitaa olla, kuten Kumpulainen totesi, yli 12 000 harjoituslyöntiä on kasassa ja päiväkirjaa on pidetty 2,60 tällä hetkellä ja vahvalta näyttää. Vielä lyödään sattia. 45 sekuntia aikaa jäljellä. Pelataan siis miestä vastaan ja yksi kerrallaan MM-finaalia. Ja suomalainen maailmanmestari joka tapauksessa saadaan. Kun Kumpulainen keskittyy huolellisesti siihen suoritukseen. 2.60 tällä hetkellä. Lisää tulee. 3.20. 3.20. 3.40. Jukka-Pekka Kumpulainen on johdossa, kun voittopeli on MM-finaalissa suoritettu ja sille kelpaa vielä aplodata vähän. Jukka-Pekka Kumpulainen! Ja sitten Aimo Koski, 60 senttiä oli Aimon tulos. Ja nyt otetaan Aimolta kommentit. Aimo, vieläkö finaalissa on homma otettavissa kiinni? Kyllä. Kiitoksia. Me jäämme sitä jännäämään. Aimo Koski, Jukka-Pekka Kumpulainen finaalissa. Tero ja Pave täällä studiossa. Pave, tässä jo aiemminkin on vastaavallista kysymystä. Onko finaalissa tuo ero jo mahdoton? Siinä vaaditaan kuitenkin 3 porttia enemmän, jotta tulisi maailmanmestaruus Aimo Koskelle. 3 porttia se on ankara tehtävä, mutta ei tietenkään mahdoton. Kuten tiedämme, niin kuin lätkä pomppii, niin pomppii lantti myöskin. Tero, miten sun mielestä Kumpulaisen pitää nyt pelata tämä porttipeli? Millä tavalla? Onko siinä joku? Nythän on johtoasemassa selvästi menossa kohti maailmanmestaruutta. Mitä pitää painottaa? No, Kumpulainen on mun mielestä porttipeli-spesialisti ihan täysin. Ainut, minkä mä tekisin eri lailla, niin mä lähtisin keskeltä pelaan, koska siinä on niinku sivuosumille enempi varaa. Sitä kannattaa seurata. Lähtikö Kumpulainen keskeltä vai laidoilta? Okei, selvä. Jäädään jännäämään ja sitten menemme areenan puolelle. Niina, ole hyvä. Huippujännittävä finaali ja Aimo Kosken viimeinen peli. 32 lyöntiä, kaikkiin portteihin pitää osua. Aikaa 120 sekuntia. Aika alkaa nyt. Aimo Koskella tiukka paikka, porttipeli ja tämä ratkeaa tässä sitten tämä maailmanmestaruus. Mikäli Aimo Koski ei saa 3 porttia, hän ei tule saavuttamaan Jukka-Pekkaa tässä finaalissa. Kumpulaista, Jukka-Pekka Kumpulaista, se pitää se 3 porttia pitää vähintään tulla, jotta jännitys tässä säilyy vielä. 1 portti, Aimo Koski ei anna periksi tässä hommassa. Vielä 2 jäljellä. 2 porttia, Aimo Koski 2 porttia ja niin pitääkin olla. Koski näyttää, että se oli vaan pikkainen huono episodi tuo voittopeli. Aikaa on kyllä reilusti ja Aimo Koski tulee sieltä takaa. 2 porttia on jo saldona, joten 1 portti tarvitaan, niin homma on tasoissa. On edellä, Aimo Koski on edellä. Eli Koski johtaa tässä vaiheessa. Tietysti kun Kumpulaisen suoritus on vielä tulematta, mutta
Tämä tietää sitä, että peli ei ratkea missään tapauksessa vielä tässä. Aimo Koski tulee rinnalle ja pyyhkää siihen parikymmentä senttiä tässä vaiheessa ohi. Kevään 2007 Pajatson MM-kisojen finaali. Aimo Koski, Kouvolan aluemestari. Kuusaan kosketa tosi kotoisin. 3 porttia on alhaalla. Nyt on 4 porttia. Aimo Koski 4 porttia alhaalla. 5 porttia alhaalla. Tästähän tulee vielä kunnon kisa. Aivan niin pitääkin. Ja vielä on jäljellä 50 sekuntia on aikaa. Ei mitään kiirettä. Koski nousee hyvin tässä porttipeliosuudella. Tätä osattiin jo hiukan odottaakin, että ei tämä nyt ihan tähän homma lopu. Aimo Koski tekee hyvää työtä, keskittyy huolellisesti näihin viimeisiin lyönteihin. Siitä lähtee 5 porttia siellä näkyy. Tuotus on oikeassa yläreunassa ja 5 punaista. 5 edelleen. Aika tasainen jakauma. Keskeltä puuttuu tuo keskipaikka, eturessu on, takaressukin on, molemmat on saatu, nuo portit ja kolikoita vielä on 19 sekuntia, 17 sekuntia on aikaa jäljellä, kun Koski lähtee viimeiseen puristukseen, 5 porttia tällä hetkellä nurin, tuleeko lisää? Ei tule lisää, 5 porttia, Aimo Koski! 5 porttia ja kun tulos oli 60 senttiä aiemmin, niin nyt Aimo Kosken lopputulos finaalissa on 5 euroa 60 senttiä. Aimo Koski! Aimo Kosken lopputulos finaalissa 5,60 tarkoittaa sitä, että Jukka-Pekka Kumpulainen hän tarvitsee 3 porttia ollakseen maailman mestari. Se ei vaikuta etukäteen kovin mahdottomalta. Tero. No ei. Onko silipai? Ei Onko silipai? Kyllä. Pave, onko selvä? No ei tietenkään voi sanoa, että se on selvä, mutta Kumpulaisella on erittäin hyvä pompputekniikka ja siis semissä 7 porttia. Kyllä luulisi, että 3 porttia lohkee tuolta. Katsotaan, mennään kohti huipennusta, pomppiiko ohi. Niina Estradilla, ole hyvä. Tämän illan viimeinen peli. Jukka-Pekka Kumpulainen tarvitsee 3 porttia voittaakseen maailmanmestaruuden. Kaikki on valmista. Aika alkaa nyt. Ja nyt ratkeaa kevään 2007, vuoden 2007 Pajatson maailman mestaruus. Jukka-Pekka Kumpulainen tarvitsee 3 porttia tässä porttipelissä. Tämä on siis grande finaali, viimeinen vaihe. Aimo Kosken tulos on 5,60, kun Kumpulaisella on 3,40 ja sieltä tulee jo 2 porttia enää. Portin päässä on maailman mestaruus Kumpulaisella. Tekeekö Jukka-Pekka Kumpulainen sen, että ottaa maailmanmestaruuden heti tähän alkuun? Ei tule vielä. Ei maailmanmestaruuksia ihan niin helpolla voiteta. Jukka-Pekka Kumpulainen, 2 euroa on taulussa, 2 porttia on mennyt, 1 kaivataan, sitten on maailmanmestaruus selvä. Mutta loppuun asti tietysti kannattaa pelata, koska tulos se ratkaisee! Jukka-Pekka Kumpulainen! Tämä tietää sitä, että hän on maailmanmestari. Porttipelin tulos ratkaisee, mutta Kumpulainen pelaa loppuun asti. Toivottavasti keskittyminen vielä riittää. Näin on saatu uusi suomalainen Pajatson maailmanmestari. 2 vuotta sitten Norjan Kristen Romnees oli maailmanmestari. Nyt maailmanmestari on Jukka-Pekka Kumpulainen. Vielä pelataan loppuun, jotta saadaan mahdollisimman hyvä tulos. Kumpulainen, Jukka-Pekka Kumpulainen 3 euroa. Tämä tekee tulokseksi tässä vaiheessa 6,40. Se ei ole kauhean paljon, kun otetaan vertailukohdaksi viime maailmanmestaruuskilpailut 9,80. Mutta vielä on aikaa tehdä tulosta. 3 porttia edelleen. 40 sekuntia jäljellä. Jukka-Pekka Kumpulainen on maailmanmestari. Aimo Koski 4 porttia on nyt jo alhaalla. Elikkä lisää tulee. Aimo Koski on MM-hopeamitalimies ja Jevgeni Botsoi ottaa MM-bronssia, kun 4 porttia on Kumpulaisella. Ja nyt on makeaa 5 porttia Kumpulainen. Tämä on makea tunne varmasti Kumpulaiselle. 5 porttia alhaalla ja maailmanmestaruus hyppysissä. Kohta tulee pokaleita, mutta mies painaa ammattimiehen 5 loppuun asti. Jukka-Pekka Kumpulainen ja häntä onnittelee Aimo Koski. Tuuletukset ovat paikallaan. Jukka-Pekka Kumpulainen, Vantaan aluemestari, 42-vuotias Jukka-Pekka Kumpulainen rutistaa kaveriaan. Pajatsoa, hän on Pajatson maailmanmestari 2007. Eli maailmanmestari on Jukka-Pekka Kumpulainen. Toivotetaan lavalle RAY:n edustaja markkinointijohtaja Martti Kivenheimo, joka tulee ojentamaan palkinnon.
Jukka-Pekka Kumpulainen, siis maailman mestari pajatsossa. Maailman mestari Jukka-Pekka Kumpulainen. Aimo Koski, MM-hopeaa ja sitten tässä kuvaruudun oikeassa reunassa Jevgeni voittoi kilpailun nuorin osanottaja, ottaa MM-pronssia ja palkinnot ohjattaa RAY-edustaja Martti Kivenheimo. Näin hopeaa Aimo Koskelle ja sitten maailman mestari Jukka-Pekka Kumpulainen. Näin! Vitalia kaulaa. Ja sitten ansaittu pokaali maailmanmestaruuden kunniaksi. Sekin lähtee Jukka-Pekka Kumpulaisen mukana Vantaalle.